Lähtö hyväksytään. Matkassa ovat kaksi Gemstone Aria, Annina Kuhna, ottaa myöskin piikkipaikkaa. Kolme tuulengas Roland Otto Saarinen, viisi Amazon, Moona Espo, kuusi Telma, Jenny Suomela. Näin lähdettiin takasuoralta ja osittain etukaarteen takapohjukasta ja mennään nyt myöskin tuonne takakaarteeseen. Näin aurinkoinen Vermon rata on saanut tänään hienoja ennätysaikoja monelle ponille aikaiseksi. Hetken kuluttua näemme, miten käy lähdössä. Kuusi Fintac-lähtö on kyseessä. Voittajaponin Loimi Kukat ja Kulta Kenkä kärkipaikkaa pitää numero 2 Gemstone Aria, Annina Kuhna, tuulengas Roland Otto Saarinen seuraa johtoponia. Kuusi Telma nousee hyvin toista eteenpäin ja sisäpuolella on viisi Amazon, Moona Espo. Hetken kuluttua tullaan ensimmäistä kertaa sitten etusuoralle. Lähdössä kuusi. Näin matkaa taitetaan ja Gemstone Aria, Annina Kuhna tulossa sieltä ja ensimmäinen 500 metriä aikaan 2.02.5. Näin tullaan sitten maalipaalun kohdalle hetkisen kuluttua ja sen jälkeen on kierros matkaa eli 1 kilometri. Kaksi Gemstone Aria, Annina Kuhna, tuulengas Roland Otto Saarinen, mutta kuusi Telma tulee myöskin hyvin toista rataa. Sisäpuolella on viisi Amazon, Jenny Suomala ja Moona Espo pojat ovat siinä ohjastajina. Näin, joukko tiivistyy entisestään. Fintac lähdössä kuusi. Etukarteeseen mennään. Ja kyseessä on Vermon kultakenkäponi Ravitte. Kaksi Gemstone Aria, Annina Kuhna on kärkipaikalla. Siellä on sisällä tuulengas Roland Otto Saarinen, rinnallaan kuusi Telma, Jenny Suomela, viisi Amazon, Moona Espo tulee tämän perään. Etukaarteessa ollaan, hetkisen kuluttua myöskin saadaan sitten kierroksen väliaikaa, mutta siihen vielä pari 30 metriä on matkaa. Kaksi Gemstone Aria, Annina Kuhna ja kuusi Telma, Jenny Suomela. 56.5 oli kierroksen väliaika. Näin mennään ja Gemstone Aria, Annina Kuhna johtaa, kuusi Telma, Jenny Suomela on siinä aivan kupeella, viisi Amazon, Moona Espo nousee kolmanneksi ja kolme tuulengas Roland Otto Saarinen seuraavana. Lähdetään hetkisen kuluttua viimeiselle puolikkaalle ja toista rataa pitkin vauhdikkaasti eteenpäin, kuusi Telma, Jenny Suomela, kun siinä laukkaa numero 2 Gemstone Aria, Annina Kuhna, näin numero 5 Amazon, Moona Espo nousee toiseksi. Ja kaksi Gemstone Aria on ravilla, on kolmantena ja neljäntenä loppukaarteessa numero 3 tuulengas Rolando Otto Saarinen. Kärkipaikalla kuitenkin porskuttelee numero 6 Telma, Jenny Suomela valmentaa ja ohjastaa kyseistä ponia. Lähti pidemmältä takamatkalta, mutta kaartuu loppusuoralle ensimmäisenä lähtöön, 6 Fintac-lähtö kyseessä. Amazon Moona Espo on kakkosena, Gemstone Aria Annina Kuhna kolmantena ja loppukaarteessa ja loppusuoralle numero 3 tuulengas Rolando Otto Saarinen sijaluvulla 4. Loppusuoraa tullaan, muuttumaton on tilanne, Telma johtaa edelleenkin, Amazon on kakkosena ja hieman siinä haparoi Gemstone Aria, mutta pitää sijaan 12. Hyvin tulee tuulengas Rolando, mutta voittajasta ei ole epäselvyyttä, se on numero 6 Telma ja Jenny Suomela. 5 Amazon, Moona Espo ja 3 tuulengas Rolando Otto Saarinen. Viimeinen 500 metriä 50.5. Lähtö 7 esittäytyy 6 minuutin kuluttua. Valmistautuu esittelyyn ja starttiin. Lähtö 7 esittelyssä startissa 6 minuutin kuluttua. Lähdössä hylätään liikojen laukkojen takia numero 2 Gemstone Aria ja Annina Kuhna. Kuusi, viisi, kolme tulojärjestys ja lähdön voittaa numero 6 Telma. Kilometriajalla 48.3 ja sitten voittaja haastattelu. Telmalla on taulu jo valmiiksi, komeita sijoituksia täynnä. Nyt on paluu voittokantaan tosiasia.
Mites tää kevät on näin hienosti oikein mennytkään, Jenni Suomela? Ollut tosi hyvä kausi nyt, että en kyllä yhtään tiedä, että mikä on, että poni on ihan mahtavassa kunnossa. Niin minkälaista talvea oikein vietitte tuossa lokamarraskuusta huhtikuulle? Alkukaudessa oli vähän ongelmia, että flunssa iski Telmaan, mutta sitten me saatiin kuntoon ja oli kyllä hyvä kauden aloitus, että tästä on hyvä jatkaa. Joo, ja kuten todettua, hienosti on mennyt. Miten sitä Telman kanssa, kun näiden ponien kanssa yleensä toi askelajikysymys on niin kuin oleellinen, niin kuinka innokas ravaaja tai laukkaaja Telma on yleensä? Telma on tosi vakaa silleen, että jos se vaikka kilpakaveri tulee vierelle, niin ei se paljon stressaa. Sitten jos kuski itse stressaa, niin sit se voi vähän herpaantua, mutta tosi vakaa poni. Niin, vaikka kuski hoitaa hommansa, niin Telma tekee myös omansa täydellisesti. Tämän päivän tehtävästä taka-ajo oli hieno pitkältä matkalta, mutta lopulta ehditte vielä ylivoimaisenkin voittoa. Kyllä, että ihan jäätävä Telma. Lämpimät onnittelut. Kiitos paljon. Seremonia paikalla, Telma ja Jenny Suomela lähdön voittajana. Lämpimät onnittelut, omistajat ovat Fanny ja Jenny. Suomela huittisista, kasvattaja Aleksandra Stolnepp. Toinen viisi Amazon. Mona Espoo Kouvolasta omistaa valmentaa ohjasti, kasvattaja Madeleine Nielsen. Kolmas numero 3 Tuulenges Rolando. Otto Saarinen Asikkalasta omistaa, valmentaa ja ohjastaa, kasvattaja Karin Andersson. Lämpimät onnittelut teille kaikille. Näin hienot valjakot myöskin kävivät seremonia paikalla. Lähdön 6 menestyksen johdosta Fintac-lähtö oli kyseessä. Ja tästä hetkestä lähdön 7 esittelyyn. Starttiin aikaa 1 minuutti. Minuutti esittelyyn ja starttiin aikaa lähtö 7 Sunborn ponilähtö kyseessä. Ja arvoisa yleisökilpailijat, kun aina välillä ihmetellään, miten lainaohjastajat ehtivät eri kilpailupaikoilta niin kiireisellä aikataululla aina vaikkapa seuraavalle paikkakunnalle, niin kuten äsken huomasitte, siinä meni tuo helikopteri laivuen, niin näinhän se homma toimii, kun lainaohjastajat hyppäävät helikoptereiden kyytiin.
esittelyyn. Lähtö 7, Sunborn, lähtö, Shetlandin ponit, perusmatka 1100 metriä ja tasoitus ajo. Esittäytyy lähtö 7 ja